Heippa hei ja hyvää tiistai-iltaa. Nyt mä oon täällä Järvenpäässä. Oon tullut tänne koulutusjaksolle ja tuossa junamatkalla mulla tuli mieleen yksi ajatus, mistä ajattelin teille tänä iltana kertoa. Tai yksi sellainen oivallus. Mä sain tällaisen karkin itselleni, hengellisen karkin. Mä oon pitkään etsinyt, mä en tiedä näkyykö se tuossa, mutta kronologista raamattua. Eli tällaista raamattua, mikä tavallaan niin kuin on yksi näkemys siitä, että mitenkä raamattu voisi olla kirjoitettu, jos olisi kronologisessa järjestyksessä. Eli on niin kuin tavallaan koko raamattu aukastu ja kirjoitettu kronologiseen järjestykseen, jopa kirjoja on rikottu ja laitettu tälleen näin kronologiseen järjestykseen. Ja tämä on mulle sellainen karkki, että kun mä en ole kauheasti eksegetiikkaa lukenut, olen kyllä tutkinut raamattua, mutta siis se, että mua on aina kiinnostanut se, että miten tämä voisi olla niin kuin janamaisessa muodossa tämä raamatun tekstit. Niin. Nyt sain tämän ja en ole paljon tätä kerran lukemaan, mutta yhden ihanan kohdan täältä jo löysin, mitä mä ajattelin, että mä voisin teille vähän jakaa ja pohtia tätä ihmiselämää sen äärellä. Mutta niin kuin viimeksi sanoin, niin aloitetaan tämäkin kerta hiljentymällä Jumalan eteen, hiljentymällä rukoukseen ja siihen, että Jumala on totta ja Jumalan läsnäolo on totta. Myös tässäkin, kun me tälleen netin kautta ollaan toinen toisimme yhteydessä, niin hiljennytään rukoukseen. Rakas taivaan Isä, Jumala, sinä kaiken rakkauden ja rauhan ja valon ja kaiken lähde. Näet ne ihmiset, ketkä tulee tähän hetkeen näiden videoiden ääreen. Jotain kautta oot heidät tähän johtanut. Herra, sä tiedät, keitä ne ihmiset on, minkälaisia polkuja pitkin he ovat tulleet ja mitä asioita he kantavat sydämellään. Isä, meidän ihmisten elämä on täynnä surua ja tuskaa ja murhetta. On siellä myös iloa. Isä, kuule meitä, kun me pienessä hiljaisessa rukouksessa kannetaan sun eteen kaikki ne asiat, mitkä meidän sydämellä on tässä ja nyt. Kiitos Isä siitä, että ihan ympäri Suomea ja joka puolella sä kuulet ihmisten rukoukset, kuulet huokaukset ja pyynnöt, kuulet kaiken. Herra, ja sulle ei yhdenkään ihmisen pyyntö ole sellainen, että sä sen ohittaisit, vaan jokaisen huokauksen sä kuulet. Herra, anna meille viisas sydän, viisas mieli, tekevät kädet, kulkevat jalat ja sun rakkautta täynnä oleva sydän. Anna sun pyhän hengen tulla tähän hetkeen meidän kanssa ja opeta sä meille sinusta itsestäsi ja tästä maailmasta jotakin. Me jätetään itsemme sun hyviin käsiisi. Ristin eessä ollaan sun poikasi armon varassa. Tuu siunaa meitä jokaista. Sinun poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Näin. Ja hei, kiitos teille, jotka olette tilannut tämän kanavan. Mä oon tosi onnellinen siitä, että
sinne on tullut tilaajia lisää ja katselijoitakin on ollut jonkin verran, niin jos vaan näistä jotain sulle jää kasvamaan sinne sydämeen ja saat tästä voimaa, niin mä teen juuri sinua varten näitä näin. Mutta nyt tämän iltaiseen mietteeseen tämän kronologisen raamatun äärellä. Tässä on ihana tällainen tiimalasikuva, eli se, että minkälainen tämä Jumalan aika on, niin tiimalasi juoksee, että aika on alkanut ja aika loppuu joka hetki, mutta missä vaiheessa tiimalasia me ollaan menossa, niin sitähän me emme tiedä, sen tietää yksin Jumala ja hyvä näin. Mutta mä aloin lukemaan tätä kronologista raamattua ja tämä on aika pitkälti tänne Mooseksen kirjoihin saakka. Samanlainen 5. Mooseksen kirjaan saakka. Aika pitkälti samanlainen, mutta sitten tuli ensimmäinen muutos ja tämä hätkäytti mut mihinkä tämä oli laitettu tämä. Eli siis kohta, mihinkä tuli selkeä muutos on tämä, kun Mooses on kuljettanut porukan läpi läpi aavikon kohti luvattua maata. Ja vähän ennen Mooseksen kuolemaa niin on ensinnäkin kohta, missä on Mooses siunaa Israelin heimot. Ja sen jälkeen olisi Mooseksen kuolema, mutta siihen väliin onkin tullut kronologisen raamatun mukaan psalmi 90, joka on Mooseksen Jumalan miehen rukous. Ja tämä kosketti mua, koska siis kun tietää Mooseksen elämän, minkälainen elämä Mooseksella oli, siis valtavia vastustuksia siellä ihan nuoruudessa, Egyptin prinssinä olo, ensiksi pelastuminen mahtavasti sillä ruokoveneellä, sitten eläminen siellä Faaraon palatsissa prinssinä ja sitten ei voinut sietää sitä, miten Faarao kohteli Israelin heimolaisia ja sitten tämä egyptiläisen soturin murha, jonka jälkeen Mooses pakeni autiomaahan ja siellä sitten kohtasi palavan pensaan, mikä on itse asiassa sekin jo ihan mahtava kohta. Mutta siis Mooseksen elämä oli täynnä juttuja. Te, jotka olette Raamattua lukenut, niin tiedätte sen, että kuinka täynnä se oli. Ja kuinka Mooses oli uskon mies, mutta tarvitsi kuitenkin itsellensä sille uskolle vahvistuskaverin ja sai Jumalan lähettämänä Aaronin veljensä itselleen. Ja valtava Mooseksen elämä, autiomaavaellukset, 40 vuotta autiomaassa ja näin. Ja nyt kun hän näkee luvatun maan ja hän tietää, että hän ei sinne pääse, että hän ei tule sitä näkemään. Ja jotenkin kun mä luin tätä psalmia 90, kun tiedän, että seuraava kohta on Mooseksen kuolema, niin ajattelin sitä Mooseksen elämää ja sitä hahmoa, että mitä hänen mielessään oikein liikkui. Ja mä ajattelin, että mä luen meille nyt tämän psalmin 90. Ihmiselämän lyhyys ja Jumalan ikuisuus. Mooseksen Jumalan miehen rukous. Herra, sinä olet meidän turvamme polvesta polveen. Jo ennen kuin vuoret syntyivät, ennen kuin maa ja maanpiiri saivat alkunsa, sinä olit. Jumala, ajasta aikaan sinä olet. Sinä annat ihmisten tulla maaksi jälleen ja sanot, palatkaa tomuun, Aadamin lapset. 1000 vuotta on sinulle kuin yksi päivä, kuin eilinen päivä, mailleen mennyt, kuin öinen vartiohetki. Me katoamme kuin uni aamun tullen, kuin ruoho, joka hetken kukoistaa, joka vielä aamulla viheriöi, mutta illaksi kuivuu ja kuihtuu pois. Sinun vihasi musertaa meidät, kiivautesi saa meidät järkkymään. Sinä otat syntimme silmiesi eteen, salaisetkin synnit sinä paljastat katseellasi.
Vihasi alla meidän päivämme vaipuvat, vuotemme vaihtuvat kuin henkäys. 70 on vuosiemme määrä, tai 80, jos voimamme kestää. Ja kaikki niiden meno on vain turhuutta ja vaivaa. Ne kiitävät ohitse ja me lennämme pois. Kuka tuntee vihasi koko ankaruuden? Kuka kylliksi pelkää sinun kiivauttasi? Opeta meille, miten lyhyt on aikamme, että saisimme viisaan sydämen. Herra, käänny jo puoleemme. Kuinka kauan vielä viivyt? Armahda meitä, palvelijoitasi. Ravitse meitä armollasi joka aamu, niin voimme iloita elämämme päivistä. Niin kuin annoit murheen, anna meille ilo yhtä monena vuotena kuin vaivamme kesti. Anna palvelijoittesi nähdä suuret tekosi, anna lastemme nähdä kunniasi loisto. Herra, meidän Jumalamme, ole lempeä meille, anna töillemme menestys, siunaa kättemme työ. Siis kun ajattelee sitä, minkä mäkin tajusin vasta tässä kronologisessa raamatussa, tämä voisi olla tai on Mooseksen rukous, niin tämähän on ihan mieletön. Sinä olet meidän Herra, sinä olet meidän turvamme polvesta polveen. Jo ennen kuin vuoret syntyivät, ennen kuin maa ja maanpiiri saivat alkunsa, sinä olit. Jumala, ajasta aikaan sinä olet. Eli Mooses oli tuntenut vahvasti sydämessään sen, että ennen kuin mitään on ollut, ja niin kuin kirjoituksissa on, niin ennen mitään on ollut Jumala. Ennen kuin vuoret syntyivät, ennen kuin maa ja maanpiiri saivat alkunsa. Eli ennen mitään on ollut Jumala. Ja Jumala on luonut kaiken. Sinä annat ihmisten tulla maaksi jälleen ja sanot, palatkaa tomuun Aadamin lapset. Eli tämän iäisen Jumalan rinnalla on pienet Aadamin lapset, me ihmiset, jotka ollaan periaatteessa maata ja tomua. Tai niin kuin jos tutkii yhtään avaruustieteitä, niin mehän ollaan tähtiainesta, koska meissä on niitä samoja materiaaleja, mistä koko maailmankaikkeus on syntynyt. 1000 vuotta on sinulle kuin yksi päivä, kuin eilinen päivä, mailleen mennyt kuin öinen vartiohetki. Tämäkin ajatus tässä, että 1000 vuotta on sinulle kuin yksi päivä, että mikä on Jumalan aika, kun me ihmiset ollaan niin kiintyneitä siihen aikaan ja ajankuluun ja siihen, että me pystytään mittaamaan ja laskemaan, miten tämä aika menee, niin Jumalalle se ei ole niin. Ja kun Jumala voi olla kaikissa ajoissa, niin miten Jumala kokee sen ajan? Ja kokee. Siis tämä on minusta vain tällainen mielenkiintoinen pohdinta. Miten Jumala näkee ajan? Mulla ei ole siihen vastausta, mutta sen mä tiedän, että hän ei ole niin aikaan, tai uskon tietävän, että hän ei ole niin aikaan sidottu, kun me ihmiset ollaan. Me ihmiset katoamme kuin uni aamun tullen, kuin ruoho, joka hetken kukoistaa. Mä täytän ensi vuonna 50, eli tarkoittaa sitä, että kun mä tänä vuonna täytän 49, niin siitä on 49 vuotta. Tai sitten mä olen 49 vuotta vanha. Eli periaatteessa olen elänyt jo 49 vuotta ja se ei ole se 49 vuosi se, mitä mä olen elämää, vaan mä olen jo alentanut 49 vuotta. Ja musta tuntuu, että tämä mun aika on mennyt tosi nopeeta. Niin tavallaan niin kuin se, että kuinka lyhyt tämä aika on, mitä meillä ihmisillä on. Että nuorena sitä kokee sillä tavalla, että on niin kuin, että aikaa on ihan loputtomiin ja on niin kuolematon. Mutta kai tälleen 50-vuotiaana alkaakin miettimään sitä, että ei tämä nyt enää itse asiassa niin paljon ole jäljellä. Onko mä nyt tehnyt elämällä niitä asioita, mitä mä oon halunnut? Tai toinen kysymys, onko mä tehnyt elämällä niitä asioita, mitä niin kuin Jumala on halunnut? Koska ei mene kauaakaan, niin me kuihdutaan. Seuraavat jakeet koskettaa mua, koska Jumalan viha on mulle hirvittävän vaikea asia. Musta on niin kuin hirveän velottavaa ajatella, että Jumala on vihainen. Sinun vihasi musertaa meidät.
Kiivoutesi saa meidät järkkymään. Sinä otat syntimme silmiesi eteen. Salaisetkin synnit sinä paljastat katseellasi. Vihasi alla meidän päivämme vaipuvat. Vuotemme haihtuvat kuin henkäys. 70 on vuosimme määrä tai 80, jos voimamme kestää. Ja kaikki niiden meno on vain turhuutta ja vaivaa. Ne kiitävät ohitse ja me lennämme pois. Eli siis se, että kuka meistä kestää Jumalan vihan alla, ei kukaan. Jumalan vihassa on nimenomaan se pelottavuus, että jos me aletaan se tuijottamaan tai jos me aletaan tuijottamaan Jumalan vihaa ja sitä ajatusta, että Jumala on vihainen meille, niin ei me kestetä sitä. Koska me ei voida täyttää niitä systeemejä tai lakeja, mitä Jumala on meille antanut, ei mitenkään. Meillä on ainoastaan se armo ja se, että pitää uskoa siihen, että Jumala rakastaa. Jumala rakastaa minua niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jotta ei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi. Meillä on määrätty aika, mitä me eletään ja sen jälkeen päästään iäisyyteen, jos Herra näin suo. Ja sitten tämä opeta meille, miten lyhyt on aikamme, että saisimme viisaan sydämen. Mitä sä haluat tehdä sillä ajalla, mikä sulla on? Mitkä on sun unelmat elämän suhteen? Mitkä on sun unelmat Jumalan suhteen? Tai onko sä koskaan pohtinut sellaista ajatusta, että mikä on Jumalan unelma sinun suhteen? Jumalallakin on unelmia lapsiensa suhteen. Hän vaan kysyy meiltä, että halutaanko me täyttää ne hänen unelmansa. Ja sitten se, että jos Jumala on vihainen, niin se, mikä on tässä jakeessa 14. Ravitse meitä armollasi joka aamu, niin me voimme iloita elämämme päivästä. Vanhan testamentin aikaan, näin ajattelen, voin olla, että on väärässä, niin se oli nimenomaan sitä, että piti noudattaa niitä lakeja ja toivoa, että niiden mukaan mennään, mutta Uuden testamentin ja Jeesuksen ristinkuoleman myötä me voidaan ajatella näin, että ravitse meitä armollasi joka aamu, niin voimme iloita elämämme päivistä. Että se armo, mitä me saadaan joka aamu osaksemme, me voidaan joka aamu aloittaa sillä, että ollaan tänäänkin armoalaisia, niin silloin me voidaan iloita elämämme päivistä. Me voidaan olla vapaita. Me ollaan vapaita siitä kuolemankahleista, me ollaan vapaita synnin vallasta. Meillä kumpikaan ei pysty hallitsemaan. Meitä ei kuolema eikä synti. Ja mitä on vapaus? Se on vapaus sitä, että kun meitä ei enää hallitse kuolema eikä meitä hallitse synti, vaan me ollaan Jeesuksen omia ja meillä on yhteys Jumalaan, niin me voidaan aika vapaasti elää just sellaista elämää, mikä on sitä alkaa yllättäen muodostumaan sellaista hyvää elämää, missä on rauha. Se ei tarkoita sitä, ettei siinä olisi kärsimystä, vaan se tarkoittaa sitä, että meillä on vapaus ja meillä on rauha. Niin kuin annoit murheen, anna meille ilo yhtä monena vuotena kuin vaivamme kesti. Tätä mä ajattelen tätä Mooseksen rukousta, että kun ajattelee Moosesta ja sitä, että minkälaisia juttuja Mooseksen elämässä oli, niin miten Mooses koki ilon? Olihan hänellä vaimo, ihana vaimo ja lapset ja hän oli Herran mies, vahva uskossa, uskon mies. Ja sitten hänellä oli tämä lauma, joka nurisi vähän väliä jostakin asioista ja sitten vielä hän ei päässyt luvattuun maahan. Miten Mooses koki ilon? Sitä mä oon pohtinut. Ja jos sulla on ajatuksia siitä, että miten Mooses koki ilon, niin kirjoita se tonne alhaalle. Tänne pystyy kommentoimaan, niin kommentoi ja pohdi niitä ajatuksia. Ja olisi mielenkiintoista kuulla, miten te ajattelette, miten Mooses koki ilon.
Anna palvelijoittesi nähdä suuret tekosi. Anna lastemme nähdä kunniasi loisto. Mun on ainakin ollut helpompi alkaa uskoon Jumalaan justaan sen kautta, kun mä oon nähnyt, että kuinka hienoja tekoja niin kuin omassa elämässä on tapahtunut, kun Jumala on saanut ottaa vallan. Ja se, että Jumala on antanut mulle ihan uudenlaisen elämän, kaikki ne haaveineen ja sun muineen, kun suostuin antamaan hänelle vallan. Herra meidän Jumalamme, ole lempeä meille, anna töillemme menestys, siunaa kättemme työ. Sitä mä sulle toivon, myös sulle, joka oot mun kuuntelija, että Jumala on lempeä sinulle, sun elämä on hyvää ja sellaista, että sun on hyvä olla siinä elämässä. Että ne työt, mitä sä teet, oot sä sitten eläkeläinen, työssä käyvä, opiskelija, ihan kuka tahansa, että sä oot löytänyt sellaisen elämäntehtävän, että sulla on hyvä siinä olla. Että se sun työ kantaisi hedelmää. Ja vaikka sulla ei olisi töitäkään, niin että sä voit tehdä Jumalan valtakunnan töitä. Ja että se kantaisi hedelmää. Siunaa kättemme työ. Tämä on semmoinen pyyntö, että niin kuin mä ajattelin Moosesta, että hän rukoilee, että siunaa kättemme työ. Hän on vaeltanut erämaassa ja katsellut sitä elämää, mikä siellä on. Ja nyt olisi tarkoitus niin kuin luovuttaa se iso vastuu, se koko Israelin heimo. Että hän tietää, että hänen elämänsä päättyy. Ja hänen viimeinen ajatus on siunaa kättemme työ. Eli se valtava kansa, joka on seurannut Moosesta, niin hänen pitää luovuttaa se Jumalalle. Ja Jumalan hallussahan se koko ajan on ollut. Mooses oli vahva johtaja. Että siunaa se kättemme työ. Anna tästä kaikesta, mitä on ollut, niin anna tästä niin kuin kantaa hyvä hedelmä ja anna näille Israelin lapsille mahdollisuus niin kuin elää ja kukoistaa. Ja tuosta ajasta siunaa kättemme työ, niin me tänä päivänä Suomessa olevat kristityt voidaan nauttia, koska me ollaan samalla tavalla tämän Mooseksen rukouksen, kädentyön, siunauksen jälkeen. Että me ollaan saatu täällä kuulla evankeliumia, saadaan kulkea Jumalaan luottaen. Se sama Jumala, mikä johdatti Moosesta siellä erämaassa, niin se on tänään täällä meidän kanssa johdattamassa meitä. Me voidaan ihan yhtä lailla luottaa, niin kuin Mooses luotti silloin, niin me voidaan luottaa täällä näin siihen, että samalla tavalla Jumala johdattaa meitä. Usko se todeksi itses kohdalla. Jumalalla on ihan mielettömiä juttuja, mitä hän on varannut sulle, kun sä vaan uskot, että oot Jumalan rakkauden arvoinen. Jumala pitää huolta kansakunnista ja Jumala pitää huolta sinusta. Jumalalle kaikki on rakkaita. Jää tähän siunaukseen